Moikka vaan. Täällä taas minä saan näyttämässä setupia. Tää esim. Tässä mä pelailen. Tossa on tää 60-tuumainen TV, jos mä vähän vetelen Call of Duty ja muuta sellaista. Tässä on mun headsetti ja tietenkin mun ohjain. Ja sitten on vielä niitä kattonut, kattokaa mun kanavan kautta, ne on aina siellä. Tässä mä vähän kuuntelen musiikkia ja sillä välillä on niinku kunnon stereotypo. Ihan kunnon hyvä stereo ja tälleen. Ja siellä mun sisko lauleskelee jotain taas ja randomia. No mut tässä se suunnilleen on. Tässä on tää mun olohuone ja tää TV. Ja nää kaikki. No, moikka.